Eihän tuolla tiikereitä ole. Ei. Hyvä. Mitä ne oikein väitti, että oli paskamainen mennä niiden jenkkisotilaita? Helvetin hyvä polku. Joo, pois tietenkin. Ei, tässä ei oikein pysty kuvaamaan. Täällä ei ole niin paljon valoa tai tilaa. Meikö Amari? Joo. Sitten kädet ylös. Kädet ylös. Eikä tämä meetti. Pitää mennä. Näkyykö meidän kaikki jalat? Täällä näkyy valoa. Niin näkyy. No niin. Näkyykö siellä mitään? Oliko siellä valossa? Otan kanne.